Näinä poliittisten lakkojen aikoina on virkistävää, kun hallitusta haastetaan myös parlamentaarisin keinoin eikä vain pysäyttämällä yhteiskunta ja hankaloittamalla yritysten toimeentuloa ja kansalaisten elämää. Tämä maa ei nouse tästä suosta lakkoilemalla, eikä se nouse, jos mitään ei tehdä. Tekemällä samoin kuin aina ennenkin tai parempaa lopputulosta ainoastaan toivomalla mikään ei muutu. Täällä on esitetty vaatimuksia, että hallituksen pitäisi neuvotella lainsäädäntöasioista työmarkkinajärjestöjen tai AY-liittojen kanssa, ikään kuin he olisivat jonkinnäköinen parlamentin ylähuone, jolta pitäisi saada hyväksyntä näihin uudistuksiin. Tuossa teidän kulttuurissanne ei ole kyetty sopimaan kuin tekemättömyydestä, talouden alasajosta ja tulevilta sukupolvilta varastamisesta. Sellainen kulttuuri on syytäkin rikkoa, olisi ollut jo ajat sitten. Helpottaako tämä lisätyövoiman palkkaamista ja niin edelleen? He vastaavat myönteisesti. Keneltä näitä kysymyksiä sitten pitäisi kysyä, ellei juuri niiltä ihmisiltä ja tahoilta, jotka niitä työpaikkoja luovat? Pitäisikö tätä kysyä teidän omalta sorto- ja solidaarisuusjärjestöltänne? Se on tämän hallituksen tavoite, nostaa suomalaisten ostovoimaa, saada yritykset menestymään ja saada suomalaisille töitä. Se on oikea vaihtoehto. Päinvastoin, kun vasemmalla jatkuvasti kuulee, hallituksen tavoitteena on nimenomaan säilyttää hyvinvointivaltio tulevillekin sukupolville. Siihen ei ole teidän poliittisella vaihtoehdollanne mitään edellytyksiä, ja teidän näyttönne on ikävä kyllä viime kaudella jo annettu. Ne näytöt tulivat ja tulevat edelleen meille järisyttävän kalliiksi, kun katsoo edes pelkkiä lainan korkoja. Vanha sananlasku laskee, kenen leipää syöt, sen lauluja laulat, eikä leivän muruja tarvitse tässä tapauksessa seurata kovinkaan pitkälle. Hakaniemeen asti vaalirahoitusvalvonnan ilmoituksista näkee varsin nopeasti, että suurin osa tämän salin vasemmasta laidasta laulaa SAK tai muiden ammattiliittojen lauluja. Eivätkä nämäkään ole työntekijän lauluja, vaan liiton johdon ja heidän vallanhimonsa lauluja. Jatkuva vaaleista toiseen toistuva vaalirahoituskone, jolla sitä ammattiyhdistysliikkeen rahaa pumpataan sitten puoluepolitiikan sektorille. Eihän tällaista asiaa pääse karkuun. Ja musta on kummallista, että sit tällaisesta nyt sitten pyritään teatraalisesti närkästymään. Mitä tulee näihin teidän vaihtoehtoihin? Viime vuodesta asti, kun on tässä talossa ollut kyselytunteja tai käsittelyssä hallituksen budjetti, joka kerta uusi aihe, mikä teille ei käy. Ei mitään vaihtoehtoja, mutta tämä ei käy, tuo ei käy. Kehitysavusta ei saa leikata, verojen alentaminen on tässä tilanteessa väärin, maahanmuuttoa ei saa kiristää, pakolaiskiintiön leikkaaminen on väärin, tota ei saa tehdä, tätä ei saa tehdä, eikä myöskään tuota saa tehdä. Aivan käsittämätöntä. Olkaa rakentava vaihtoehto ja esittäkää oma versio siitä, millä julkinen talous saadaan tasapainoon. Mutta te ette ole niin rakentava vaihtoehto, että te kykenisitte tällä hetkellä sellaista esittämään. Valitettavasti.